Eli mä olen Janne Lehto ja Hirsala Golfin kenttämestari. Hirsala Golfin kastelujärjestelmän ohjauksen päivitys ja ohjausjärjestelmän päivitys on ollut ajankohtainen, koska vanha kastelujärjestelmä on tullut oikeastaan eli-ikänsä päähän. Kenttä on 20 vuotta vanha ja meillä on olemassa oleva Masterplan kentän kehityssuunnitelma, jossa kenttää kehitetään vuosittain. Ja iso osa tätä on myöskin kastelujärjestelmän päivittäminen, joka auttaa kentänhoidon laadun parantamisessa, mutta myöskin Hirsala Golfin vastuullisuustavoitteiden täyttymisessä. Eli saadaan kastelusta kohdennetumpaa ja tarkempaa, jolla myöskin säästetään veden käytössä. I'm Reg Varney. I'm the Field Service Manager for Golf Irrigation with Toro UK Limited. So the project that we've started with Hirsala is a progressive project. We've started off really well. We've been able to identify areas that work straight away. We've got those running on the new system. We've also been able to identify areas that need some investment in time to resolve some field issues that weren't even visible when we first started. Mun nimi on Toni Nummelin, mä oon töissä Hako Finland Oy:llä ja mä oon siellä myyntipäällikkönä ja vastaan Toron kastelujärjestelmistä. Lynx Allaise-järjestelmä mahdollistaa tarkan kastelun kentän eri alueilla ja sitä myötä vedenkäyttö tehostuu huomattavasti. Me pystytään tämän järjestelmän avulla ohjaamaan sadettimia sekuntien ja millimetrien tarkkuudella minuuttien sijaan ja sitä myötä liikakastelu vähenee. Suurin ero uudessa kastelujärjestelmässä vanhaan kastelujärjestelmään verrattuna niin on ohjattavuus, datan mukaan tulo, eli pystytään hyödyntämään dataa paremmin kastelujärjestelmän ja kentän kastelussa. Diagnostiikka tulee helpommaksi kentällä, eli kaikkien ongelmanratkaisu kastelujärjestelmän suhteen. Oikeastaan niin kuin moderni teknologia, eli päästään kiinni mobiililaitteiden käyttöön kentällä ja itse asiassa työnteko on nopeampaa. Hakon kanssa yhteistyö on ollut erinomainen ja samoin tuki suoraan Toron puolelta on ollut erinomainen koko ohjausjärjestelmän päivitysprojektin ajan ja tosi kiva jatkaa tästä eteenpäin itse sen kentän kehittämisen osalta.